Blogin aiheena ympäristöystävällistä kuntogolfia osa 2. Rullasuuksilla golfkentälle. Olen tässä just lähdössä Paloheinägolfiin. Ajattelin testata, miltä tuntuu mennä rullasuuksilla tosiaankin. En ole itse hirveän paljon rullahiihtänyt ylipäätään. Ja Paloheinäkin on tuossa, gipsi näyttää 17 kilsaa matkaa. Että tämä on aika tämmöinen tiukka veto ensikertalaiselle, mutta hauska testata, miltä tuntuu ylipäätään rullahiihtää. Sitten on vielä bagi mukanakin, tämä reppubagi, mitä aikaisemmin testasin. Ja sitten golfkengät repussa, niin menen tuossa yhden hiihtäjägurun kanssa vähän testaamaan Paloheinää speedgolfin merkeissä. Pieni tauko menossa tässä Haagan kohdalla. Rullahiihto toimii ihan ok reppubagin kanssa. Vähän raskasta on, ei paha. Onneksi keli on aivan loistava ja vähän paremmassa kondiksessa voisi olla kyllä nämä pyöräilytiet, että se hidastaa hommaa ehkä kaikista eniten. Vielä 5 kilsaa matkaa Paloheinään. No niin, päästy perille Paloheinään ja matkaa kertyi tuommoinen 18,5 kilsaa, että ihan mukava pieni alkulämpö tähän Paloheinän golfrundille. Ja tässä on vähän treenailtu tätä rullahiihtämistä. Mulla on tässä vieressäni hiihtoguru Anssi Pentsinen, joka pitää täällä hiihtokoulua ja on saanut nämä vehkeet lainaksi Anssilta. Ja tänään mennään pelaamaan yhdessä. Mutta Anssi, kerro vähän rullahiihdosta ylipäätään. Että ootko aikaisemmin, onko tullut vastaan, että joku on rullahiihtänyt kentälle ja mitä muuten oot mieltä niin kuin rullahiihdosta näin kesäharrastuksena? No, rullahiihto, jos lähden siitä liikkeelle, niin rullahiihtohan on niin kuin erinomainen harrastus. Varsinkin Suomessa on todella todella paljon hiihtäjiä ja hiihtotaitoisia ihmisiä, mutta sitten ehkä rullahiihtäjiä ei ole kuin, sanotaanko, että joitain tuhansia uskaltaisin väittää Suomessa, mutta hiihtäjiähän löytyy satoja tuhansia tai ainakin hiihtotaitoisia ihmisiä löytyy. Ja tämä olisi tämä rullahiihto niin kuin erinomainen niin kuin tapa jatkaa sitä hiihtokautta ja hiihtoharrastusta myös niin kuin sinne kesään ja varsinkin sitten syksyyn, kun alkaa jo se hiihtojalka polttelemaan siellä syyskuussa ja odotetaan niitä ensimmäisiä lumihiutaleita, että pääsee sen ensimmäisen vedon vetämään sinne ladulle, niin tämä olisi ihan erinomainen harrastus niin kuin siihen kesään pitää sitä hiihtotaitoa yllä ja sitten kehittää sitä kuntoa, koska kaikki samat hyvät terveyshyödythän myös tässä. Mä tiedän sen, että monia ehkä jännittää sitten se jarruttaminen ja tällaiset asiat, mutta ne on ihan opeteltavissa olevia juttuja ja se on niin kuin tämmöiseltä jo hiihtotaitoiselta, niin siinä ei mene kauan. Joo, kyllä mä oon samaa mieltä, että itse en ole hirveästi edes hiihtänyt, jonkun verran tuossa nyt tullut viimeiset pari talvea ja ensimmäistä kertaa nyt tänne keväänä rullahiihtänyt ja vähän kun siinä totuttelee ja tasapaino löytyy, niin oikein mukava harrastus pitää kuntoa yllä. Suosittelen testaamista. Paloheinän 9 reikää pelattu Anssin kanssa tossa ja ihan mukavasti meni 8 paaria ja sitten viimeiselle bogi. Mutta lähdetään pelaamaan vielä speedgolfia tässä 9 reikää, eli sama kenttä uudestaan ja sitten vielä tuossa Evergreenin 5 reikäinen par 3 kenttä, niin sekin vielä tässä ennen kuin aurinko laskee, niin nähdään Paloheinän kaikki kentät ja reijät. Hiekkaharju golfissa ensimmäistä kertaa ja tällä kertaa iltalenkillä. Täällä on 9 reikäinen pitkä 9 kenttä ja sitten vielä 6 reikäinen kenttä, jossa on kuulemma par 3 ja lyhyitä par 4. Mielenkiintoista nähdä, miten ne menee kevyesti speed golfaten. Hienot näkymät täällä Hiekkaharjun pitkällä ysillä. Ihan kuin olisi Floridassa pelaamassa. Tasasta ja vesiesteitä ihan urakalla rakennettu tänne vähän kiusaamaan golfareita. Hienoja kokemuksia oli pelata Hiekkaharjun golfissa. 9-reikäinen kenttä ja sitten vähän tämmönen niin kuin enemmän treenityyppinen par 3, par 4 kenttä. Samalla tavalla kuin Paloheinässäkin, niin tosi miellyttävä oli pelata sekin ekaa kertaa, 9-reikäinen kenttä ja Evergreenin pieni treenikenttä. Suosittelen oikein lämpimästi kaikille, varsinkin jos on vähän aloitteleva golfari, mutta ihan kokeneimmallekin pelaajille, niin nämä on todella mielenkiintoisia, hyväkuntoisia, hauskoja kenttiä pelata.